rakentaa. Joo, lähetään. Mihin sä meet? Tuu tänne. Tällä menee tikkaat. Eikä ammu. Ei se nyt huomannu, että tänne. Laitakos näitä tuporappusia? Mä sitä triplaa, jumalauta. Oi, toi tekee kivirappusia. Jumalauta, sä oot kyllä niinku boss. Ei mua enempää kiveä. Take on me. Tuo on painos. Laitas nyt siitä. Mene siitä. Väärä kohta. Vittu, tässä ei mitään järkeä. Me pitäis päästä tonne keskelle päin. Tehdään vähän tota noin niin tasasta. Jonkun meistä kyllä pitää säästää puuta, kun mulla ei osta enää kuin niin 340. Mulla on vielä 600. Mitä? Jukkeeksi sit tekee tälle? Ja puto. Oi, vittu, on lähellä. Oh. Oi vitsi. Vittu, meillä on kyllä niin tyhmä tää rakennelma. Tää on kyllä niinku voittava suunnitelma mun mielestä. Tää ei anna rakentaa enempää. Tähän voi tehdä. Tää pystyt ihan takia. Ruvetaan levittää sitä tähän näin. Mä tein sulle tommosen aukon toho. Oho, sieltä tulee pommi. Ei ku sieltä tulee ne... Miks sä tähän teet? Elä tee seiniä, come on. Tää pitää saada katto, tää on puumaja. Minä teen teille katoon sitten. Ei saa tehtyä, kun me ollaan niin korkealla. Tää on maksimi altitude. Voi vittu! Voit sitten vaan odotella. Vittu, tää on kyllä hyvälläkään. Ei saatana. Vittu, ne ees tiiä, et me ollaan täällä. Siis on ihan oikeesti, et hyvä, et jos näkyy, et me ees ollaan täällä. Mut jonkun olis kato pitänyt tota rikkoa tota rappusta sitä mukaan, kun me tultiin tänne. Ei tänne tuu ketään. Niin, mut sitten ne ei olis ikinä huomannut, että me ollaan täällä, kun nyt toi aika... Ei, nyt se kato jää tonne, mihin toi aasi menee. Aasi, sun pitäis tulla tänne päin. Ellei se pienene sinne suuntaan. Voi vittu! Meillä pitää mennä eteenpäin. Tähän näin. Ai, Arsena! No se on voi voi. Tää on riskipeliä, pojat. Mä alas terrosia. Ei ne tajas nähä, että täällä on tämmöstä. Miks kuka kattois? Kuka vittu kattois taivaa se? Ei, siis, ei mulla oo tullu ikinä mieleen katsoa taivaa. Sä, mitä vitu hökkeliä noin rakentaa tonne? No vittu sit jos tippuukin tänne. Ei mieti jos se droppi laskeutuu tähän meidän niinpä, alustaan. Niinpä. Hei joo, yritetään. Yritetään kattoa jos se tulee.
Yritetään napata troppi. No ei. Ei, mut mä yritän kyllä kattella. Mä muokin vähän tää reona tässä kuumottelee. Mä en tiedä, pitäisikö mun rakentaa aita tuohon. Seatbelt for the idiots. En mä ainakaan näe mitään. Nyt oikeesti 22 vielä hengissä. Meidän hökkeli on tuolla vitsi. Oh, ei nyt tarvi ampua kuin yksi pätkä tosta noin. Ching. Singolla. Ei pitäisköhän tota noin niin kokeilla, että jos me saadaan rakennettua platformi niinku irti tästä, niin sitten voitais hypätä siihen, niin jos ne ampuu tähän, niin... Miten se saa alaspäin menemään? Ei vittu, me jäätiin alueen sisälle. Sun pitää rotaa. Hei, tuolla rakennetaan tuolla. Questissä. 240. Älä nyt tuhlaa paukkujas. Vittu, saa kyllä yks chicken shit. Chicken. Älä tuhlaa paukkuja sinne. Vittu, nää ihan chicken shittinä tuolla. Kuka ampuu, mistä niitä tulee? Älä nyt tuhlaa niitä paukkuja! Lopeta nyt se murehtiminen. Niin, tää on peli. toi meidän rakennelma on muutenkin tuolla piilossa. Onks tuolla rakentanut joku seiniä tonne 300? Ei. Siihen tulee seinä vastaan. Hyvä, että se näkyy sitä. Se ei täällä taivaalla... Ei vittu, kattokaa nyt kuinka pitkänä meidän pitää mennä. Multa loppuu puupojat. Mä pistän vähän metallia tuohon. Miks sä teet metallia? No se on ihan hyvä, että teet metallia varastoon. Ja sitten kato, multa loppuu tuo puu, niin... Tää tuukka vie. Siis kuulkaa äijät, ihan hyvä idea, että jos tehtäis 2 riviä, kun ollaan näin lähellä. No kun ei meillä oo puuta kenelläkään. Mulla on 50 puuta ja 30 kiveä. Niin, me ei päästä täältä ylipäätänsä alas enää millään. God damn chicken shit! Niinpä! Hei, tuolla! Ei vitsi, tohon se vois, nyt kun ne menee siihen, niin nyt snipaat ne siihen. Kuka pieräs? Sinä. Niitä on ne ainakin 3 näkyy tossa. Joo, ne menee ottaa se. Mut siis edelleen on 13 hengissä. Tonne kans tippuu tonne bestiin yks. Sinne kuoli joku tonne. 10 enää. Sauttiin tippu. Juoksee äijä sinne. Mä yritän ampua sen. En osunut. Se just jos. Tässä on niin iso. Eikö te ihan oikeesti on nähny meitä? Hei, läsi. No vittu tolla! Mä siihen! Sillä tästäkin mä heti seinää!
Siis missä sä näet sen? Ai toi, joka juoksee tossa. Joo, kyllä se kattoo tänne ihan varmasti. Mut kun ei se ammu tänne, kyllä se nyt varmasti ampuisi tähän, jos se näkisi. Ei kun ne etenee tolleen pareittaan. Vittu kun mä en näe, nyt tässä on näitä platformeja tässä, mä en näe tonne alas. Tässä on tämmönen kurkistusreikki. Varmaan tein näitä aukkoja. Oi vittu kun! Osti putkassa. Tossa juoksee tossa tiellä. Mitä? Siis tossa tiellä pyörii yks. Mitä noita niinku game läivät oikein on? Ei vittu, mä otin tästä. Mitä? Kaks. Mulle ei oo snipaa, mulla on vittu rynkki, jos saa vittu 44 paukkua. No mulla revolvee. Missä näes on nää? Mulla on 6 granaattia. Tiedätkö mikä on paras mitä voi käydä? Tiputa tähän meidän platformille. Nyt joku ampui singolla. Ei, se menee nyt hajalle tää perhainen passi, kun mä ammun tästä. Kun mä yritän ampua alaspäin, niin mä ammuin tuota... Ei nyt mä ymmärrän, mitä toi punainen pallo tuossa tarkoittaa. Eli mä osun tuohon punaiseen palloon, jos mä nyt tästä. Mä olen edelleen sisällä. Missä niitä on? Mä sitten näen. 2han niitä on jäljellä. Ei, se on yksi tiimi nyt vastaamme. Niin, 2 tyyppiä on hengissä. Ei vittu tää. Mut siis oikeesti, jos tää pienenee, niin me voidaan vaan mennä yhteen pikku myttyyn tänne näin. Ai tonne zoneelle. Varo! En mä tiedä. Vittukaa mä näen niitä. On. Joo, näin. Onks sinä muka? On! On! Siellä on! Lähti pois. Kyllä se nyt täytyy huomata. Nyt se pysähtyy. Onks sulla niitä granaatteja? On. Ei vittu, se tipahti just sen päälle. Vittu, ei sen räjähtänyt. Mitä helvettiä? Näettekö se juoksee tossa? Se meni tonne puskaan taas. Joo. Ei me jäädä vieläkin sisällä. Ihan vitu sekopäistä. Se juoksee sinne pulloon. Joo. Oottakaa, että mulla olisi nipulsa vikapaukko, että jos mä osuisin siihen. Katsotaan, jos se pysähtyis. Ja oikeesti miettikää ne, mitä ne, kun ei ne tajua kattoa tänne, niin mitä ne oikeesti funtsii tossa? Että kun kutia tulee on tätä ketään. Mä jäädän edelleen alueelle. Venää, se on tossa puskassa. Oi! Nyt jos toinen menee. Se on jossain siinä. Osu.
Osu. Osu! Ai niin minä itin! Mä en tiedä missä tää vikaa. Se mä sain eliminated. Hei, se on tuolla vikapuskassa, toi mikä South Eastissä näkyy. Pystyttekö sitä ampua siihen? Mä olen varakkaampaa. Kaikki nyt N, Y, T. Älä ammu sitä juttua. Mä näytkään, onko se siellä? On se siellä, on se siellä! On se siellä. Varoppas. Aaaa, mä putosin! Se jäi ulkopuolelle. Putosin. Se kuoli sinne sormiin.